dance, put it up her belt, put it up her belt. Miners Meitseri, haasta legendaarisi. Nyt isos liigas niinku Rosberg, suomalais rätti. Maailman luokan salimeen, kans lasi maitoja, yks lasi viimää. Ei se kylpäjä, ei se siirtää. Natu paljusta kansi avataan, pojat on tulos, torilla tavataan. Taktiikka Aleksi B. Nuori osuja Sergei jakaa. Hius tyylei vanhaan tapaa. X7 sai tillukottaa. Haasteeks siis Miki puudottaa. Aelia City pojas kenti. Mut ei kanssa kepeli kenti. Kynäri kanssa tietää ketkä on läki. En se pystää ykkösel päihin. Easy for instance.